Eipä siinä. Huomenta, Heikki. Huomenta. Terve. Sä oot menossa töihin. Mä oon menossa töihin. Ja sitten joudut tänne. Kyllä, kyllä. Aamupuhteet. Kippis. Kippis. Sä oot niinku juonut jo suurimman osan sun nauhan lähetyskahvista, vaikka mä en oo kerinyt edes aloittaa. Tää on huippu-urheilija elämää, kato. Niin on, sä juoksit tänne. Joo, en mä tänne juossa onneksi. Miksit? En mä jaksa. Eikö se olisi tosi siistiä olla sellainen 10 kilossa linkin jälkeen suoraan töihin vaatteita vaihtamatta asiakaspalvelu? Osta tästä. Osta juttuja. Olisi. Ainakaan ei tarvitse mennä enää sinne vähän kohtaan. Mutta se on toinen juttu. Joo, se olisi positiivinen kehitys. Jos sä saisit siinä siirron urheiluosastolle. Niin joo. Ei. Jos ne siirtäisi, me olemme vaikka varastoon. Ei vaan. No, meillä on tänään tämmöinen ihan teemaa. Kyllä. Ihan ajatus, että mistä puhut. On. Joo. En tiedä, miten me siihen päädytään sitten loppujen lopuksi, koska näitä reittejähän tietysti on. No. Puhuu vaan paljon kaikki juttuja, niin saa takaa tulemaan. Joo. Mutta ennen kuin mennä sinne, niin meillä on tämä perinteinen alkuosa, viikon krääsi. Ja oletko huomannut, että mikä lähes tai käytännössä nykyään jokavuotinen pelisarja, niin mikä semmoinen vähän munas viime vuonna aika pahasti ja kohta yrittää taas uudelleen? Herra Jumala, meinasin sanoa kodin, mutta kun eihän se munannut mitään. NHL? Ei. FIFA? Ei. Häh. Jos tässä on vähän siihen liittyvä, mikä se voisi olla? No järkää Alone in the Dark. En mä tiedä. No, ota takaa logo. Ai joo. Assassin's Creed. Joo, en oo kyllä pelannut ees Black Flagia vielä läpi. Että. Joo, tää on vähän niinku Black Flag pääkallo. Joo. Tää vähän niinku tuntuu sille saippuamaiselta tämä pinta, mutta ei se saippua kuitenkaan ole. Olla kynttilä näihin sun noidan palvontamenoihin, mitä sä vietät tällä studiolla. No se on muuten ihan tosi, se on kynttilä. Eihän tätä nyt voi ikinä kyllä polttaa. Ei, ensi kopterissa poltetaan. Ei polteta. Se on niin... Uhrataan Xbox 360 pelejä. Kyllä löytyy paljon parempaakin poltettavaa, kun halutaan joku kunnon rovio pistää pystyyn. Selvä. Niin, rovio pisti yhteen pystyyn. Joo. Katsotaan taas, miten käy. Niillähän Tampereen toimiston pistivät silloin kiinni. Harmin paikka. Joo, mä luin, että ne roviolaihet on jo melkein käytännössä. Niille sataa Facebook-kutsuja tai Facebookissa viestejä, että tuu meille töihin. Joo. Eli mä en olisi kovin huolissaan. Niillä on osaamista ihan tarpeeksi. On, ja siis eihän se firma mihinkään ole häviämässä silti tässäkään. Että kyllä niillä on se yksi iso brändi ja sitten paljon yritystä pienten suhteen. Se on nyt se, että montako kertaa yhteen niin tällaiseen pienehköön mobiilifirmaan tämä monesti kuin salama iskee saman kohtaan. Aika harvoja. Niilläkin oli varmaan vähän se ongelma, että ne niin kuin heti, kun alkoi rahaa tulee hissa, ne räjäytti sen tuotannon joka suuntaan. Oli leffoja ja oli mukeja ja oli särkäniä puistoja. Ja mutta animaatio. Mutta ei se Rio ollut. Joo. Niitten on. Ei ollut. Ainakin samat hahmot siellä. Siis Rio oli jonkun leffafirman elokuva, jonka Rovio sitten teki sen pelin. Aivan. Se oli niin päin. Joo. No mut kuitenkin. Musta tuntuu, että vähän liikaa liian nopeasti. Koska nyt... No Angry Birds oli hieno hetki. Se kesti vuoden. Nyt pitäisi tehdä varmaan jotain muuta. Onhan koko ajan tehnyt. On. Mutta mä en aina tiedä, että mitä ne teki. Siellä on tullut iso kasa kaiken näköisiä pelejä. Ja ehkä se just kertoo siitä, että jos jengi ei ole ihan varma, että mikä on homman nimi, niin pitää fokusoida pikkusen. Joo, no siis, mutta kyllähän nyt pitää arvostaa, että sillä on ollut uskallusta ja visiota lähteä viemään eteenpäin. Että iso osa rahoista tullut lisenssitoiminnasta ja huvipuistosta ja leluista ja kaikesta sellaisesta, kyllä, että kyllä osattiin viedä se eteenpäin. Tietysti Angry Birds 2 saatiin odottaa nyt vähän turhan pitkään. Joo, ja nämä on kaikki hyviä asioita, mutta jossain vaiheessa on vain järkeistettävä vähän sitä. No, mutta kun se on sitten aina sitä, että Angry Birds-firma teki sitä, Angry Birds-firma teki tätä, Angry Birds-firman uusi peli ei myynyt kuin 25% Angry Birdsin myynnistä. Mikä oli silti miljardi. Niin. Hups, vähän niin kuin Applen tulosvaroitus. Tienattiin vaan
80 miljardia tuolla kvartaalilla. Meni pieleen. Mm. Aivan. Osakkeet romahtaa. Joo, kaikki meni ihan pieleen. Osakkeet romahtaa 2,5%. Niin. Niin. Ne voisi vieläkin ostaa koko Skandinaavia. Niin. Ja rahaa jäisi vielä yli. Mut, niin, että ajauduttiin aika hemmetin tehokkaasti ihan jonnekin sivusuuntaan. Kyllä, kyllä. Meillä on, sinä tuossa äsken mainit, että on yksi semmoinen peli, mitä sinä odotat. Ja sitten mulla tuli mieleen semmoinen toinen peli, mitä mä odotan. No. Ne on ihan erilaisia, mutta siis sulla on nyt himossa tämä juuri ilmestynyt Metal Gear 5. Kyllä. Phantom Pain. Ja maulla on taas tuossa previkkakoodi Hero, Might and Magic Heroes 7. Metal Gear voittaa mun kirjassa valitettavasti. Mutta se on hyvä peli. Heroes on todella hyvä sarja. Joo, siis se on välillä käynyt silleen notkahdellut ja mennyt pikkusen hassusti, mutta tämä 7, mitä keväällä kävin previkoimassa eventissä Ubisoftilla, niin se tuntui ihan helvetin hyvältä. Joo. Ja se oli niin hyvä peli, että mä sen jälkeen katsoin, että onko mulla yhtään Heroes-koodeja, ja mulla oli iPad-versio Heroes 3 HD:stä redeemattomana. Otin sen ja pelasin, ja olihan se edelleen hyvä peli, vaikka se oli kyllä, ei se PC-käännös toiminut niin hyvin. Joo. iPadilla, mutta oli se silti veti heti. No, siinä sarjassa kertoo jotain se, että nytkin jotkut 14-vuotiaat haluaa pelata Heroes of Might and Magic 1. Siis, en tiedä miksi, tai 2. Mutta ylipäätään sitä sarjaa niin kun tällä hetkelläkin, niin se jotenkin tuntuu elävä ihan omaa elämäänsä. Ai joo. Kyllä. Ei, siis se on niin kun, esimerkiksi pikkusisko pelaa sitä. Joo. Ja se on just semmoinen, mikä on todella hyvä peli, mikä pyörii ihan millä tahansa koneella. Siis se on aivan sama, mihin sen laittaa, niin se ihan varmaan toimii. Siinä on vain jotain. En mä tiedä mitä, koska mä en ole mikään hardcore-fani, mutta siinä on jotain. Joo, aika villi. Kyllä. Ja tämä 7, niin se siellä previkkatilaisuudessa oli sitä, että oi helvetti, että nyt on pakko lopettaa, taksi tulee ovelle 10 minuutin päästä, että pitää nyt pakata tästä ja juosta. Se oli, ne sanoi, että se on Best of Heroes, siihen on haettu aineksia eri peleistä, katsottu, että mikä on missäkin pelissä ollut hyvä, ja katsottu, että saadaanko niitä ympättyä samaan peliin, tuleeko tasapainoinen hyvä peli, ja sitten viilattu. Ja se, mikä, jos joku ei toiminut, niin jätetään se sitten pois, että tämä ei ollutkaan nyt hyvä idea. Mutta se oli niin hyvä. Saa nähdä, miten Metal Gear, onko se ottanut mallia? Mä oon pitänyt itteni näin pimennossa, mä en luo yhtä arvostelua, mä en avaa nettiä, mä en avaa Facebookia enää, koska joka paikassa jengi on saanut sen 5 päivää ennakkoa sen pelin, niin joo. Ne vaan postailee kaikkia spoilereita sinne. Joo. Saa nyt nähdä, mutta toivottavasti ei ole samanlaista videotykitystä kuin 4, koska se oli aika... Joo, se oli vähän melodramaattista. Huonolla tavalla pikkuhiljaa. Ehkä se oli fanservice ja ehkä porukka halusi sitä, kyllä mä sen ymmärrän, mutta kun katsoo tunnin videoita ja pelaa minuutin, niin aasinsilta kuolee, mutta niin kuin se on vähän niin kuin Fahrenheitit sun muut. No niissä nyt oli enemmän pelattava, mutta siis ehkä nyt romautetaan se aasisilta tässä, että kuitenkin, että ei tässä vitosessa enää ole sellaista ongelmaa, koska sehän ei ole mikään Hideo Kojima game enää. Niin, ei ole. Niin. Ei. Hideo, se varmaan lähti pois. Siinä varmaan meni hermot. Virallisesti sai kenkää mun mielestä. Mutta hän on puhunut jostain Metal Gear Solid 2:sta lähtien, että hän lähtee vetämään. Tämä on viimeinen. Sitten se tekee vielä yhden, nyt hän lähtee vetämään. Vielä yksi, nyt hän lähtee vetämään. Ja sitten joku sivupeli. Sivupeli, niin, ja joku ja jotain ja niin edespäin, mutta mä luulen, että toi David Haterin vaihtaminen Kieferiin niin oli ehkä semmoinen niin kuin isoin hyppäys, mitä tämä sarja on nähnyt. Koska, tai mä luulen, että se, niin kuin, se on pien muutos, mutta he muuttaa sitä paljon enemmän kuin mitä moni luulisi. Koska mä luulen, että se David Haterin ääninäyttely, niin se toimi vanhoille faneille älyttömän hyvin. Joo.
Mutta sitten kun joku niin kun tulee nyt peruspelaaja ottaa sen vitosen tälleen ja alkaisi kuuntelemaan sitä, niin mä luulen, että se ei ymmärtäisi. Miksi se puhuu näin? Kaiken! Mutta siis on Hollywoodia vähän enemmän. Hollywoodia vähän enemmän ja sitten haluttiin brändätä sitä hahmoa uudella tavalla. Että kyllä. Tämä vanha ääninäyttelijä ei enää tuonut, hänen sielun tulkintansa ei enää toiminut meidän visioomme. Niin, niin. Ja kaikki ymmärrettävää. Saa nähdä, miten se toimii. Joo. Ei hutkita ennen kuin tutkita. No kyllä se luultavasti myy se muutama miljoona tässä ekolla viikolla. Joo, periaatteessa varmaan joo. Plus ei se voi flopata. Ei voi, vaikka se maksaisi miten paljon, niin ei se voi flopata, koska se on kuitenkin sellainen megapeli. Paitsi kun on nyt tapahtunut tätä kaikkea paskaa siellä ja ihmiset katsoo, että okay, suuri yleisö ja fani, niin eihän se nyt niitä niin paljon kiinnosta, mutta se, että niin. Konami on, että me mennään mobiilipelifirmaksi, jätetään PC-tietokonepelit siksi, haistetaan paskaa, vedetään Kojima viemäristä, poistetaan nettisivuilla olevista pelikansista, vanha peli aiemmin julkaistu tässä sarjassa, Game by Konami. Niin. Että, siis pitää paskaa. No niin on, niin on. Mutta se on, Konami on tavallaan brändätty Kojiman ympärille. Konami on Metal Gear. Ei se ole mikään Son of Enders, anteeksi, mutta ei se ole. Vaikka niin kun porukka haluaa heitä, että sekin ole Kojiman peli. Siis sehän on. Mm. Ehkä se vaan tarvi tuulettaa ylijohto, mikä oli se yksi äijä, niin kokonaan vaan pihalta. Joo. Ei, se on varmaan ihan tällaista perusyrityspolitiikkaa, mä luulen, loppupeleissä. Mitä niin kun ehkä fanit ei ymmärrä, mutta mikä sitten varmaan joku bisnesäijä katsoo sitä ja miettii, että niin sen on pakko olla, koska ei Kojima olisi ikinä tehnyt mitään mobiilipeliä. Mm-hmm. Sehän olisi tapellut henkeä vereen siellä niin kauan kuin se olisi ollut siellä. Ehkä se on parempi, että niitä paitsi Kojima Productions, mikä estää perustamasta. Niinpä. Eihän me tiedä, että mitä he omistaa ja mitä he ei omista niin kuin siitä pelisarjasta. Productions 2. Niin. Miksei? The New Beginning. Hmm. The guy who almost... The almost snake guy. Kyllä, kyllä. Ja David Hateriltä. Joo, mutta hei, meidän tämä on ollut nyt vasta pelkkä lämmittelyä tässä. Niin on. Että nyt ruvetaan menemään sinne meidän oikeaan aiheeseen tälle päivään, mutta ei mennä kuitenkaan siihen suoraan. Ensinnäkin nyt on vähän Sony. PlayStation fanipajat, hei. Mm-hmm. Niin, siis tämä... Kun Sony on, paitsi että Sony on kultivoinut huikein hienosti tätä indiempää pelikehityspuolta ja tuonut kaikkia journeyta ja muita todella hämmentäviä taidepelejä, niin siellä on myös ollut se, silloin täällä on tullut joku käsittämättömän kova seikkailupeli. Kyllä, vaikka Bloodborne. Bloodborne. Ja siinä on Heavy Rain. Heavy Rain. Beyond kyllä. Two Souls. Kyllä, kyllä. Tämä viimevuotinen, mikä sitä viimevuotinen... ydinkatastrofiseikkailu, mies saattaa pikkutyttöä, teinityttöä Amerikan halki. Ootas nyt, Last of Us. Ei, eikö se, mutta se oli remaster. Joo. Joo, kyllä, joo. Kyllä. Mutta siinä oli zombeja, ei, kun siinä oli sienit zombeja. Niin. No, mutta anyway. Joo, mutta siis tällaisia tosi kovia seikkailupelejä, joissa on, sanotaan, että saattaa olla jotain puutetta, ei ehkä ihan täydellistä, mutta ihan helvetin kovaa tarinan kerrontaa ja uppoutumista ja ihmiskohtaloita ja kyllä. Fiilistä. Kyllä, kyllä. Ja nämä Quantic Dreaminkin pelit, että se firmahan, en muista, oliko se ensimmäinen peli vai toinen peli firmalle, Fahrenheit, joka tuli PClle, PS2, Xbox, ekalle Xboxille aikana. En uskalla sanoa, oliko eka vai toka, kun joku tuolla huultaa kuitenkin. Joo. Niin oli kolmas. Joo. Mutta anyway, se oli ensimmäinen iso peli. Joo, ja sehän jo silloin räjäytti mulla pankin, että tämä on jotain ihan... ihan uutta. Ääniefekti ei liittynyt kommenttiin. Kahvi puhuu. Se oli uutta. Siinä oli paljon virheitä, mutta se oli silti uutta. Kaikki nämä kamerakulmien käyttämiset ja useiden kameroiden lyöminen ruudalle yhtä aikaa ja eri näkökulmat ja se tarinan kerronta. Ja samahan on sitten jatkunut. Se firma tekee pelejä harvoin, mutta ne onkin sitten jotain helvetin kovia. Ne on ja ne polveutuu hienosti, niin kun ne osaa tehdä sen tarinan silleen, että siinä on monta eri päätöstä, mitkä on aidosti ihan kiinnostavia pelata.
uudelleen. Se on toinen juttu, että jaksaa kun ne pelata. Koska aika usein, kun ne on kaikki mysteeritarinoita ollut, kun sä tiedät jo, miten se päättyy kuitenkin, niin se on vähän sama kuin katsoa jotain elokuvaa, niin kuin vaikka... Mikä se on se I See Dead People-elokuva? Missä on Bruce Willis? Kuitenkin, kun tietää sen idean, niin se on tylsä. Et se on mulla ehkä ollut pikkusen niin kuin niissä, mutta kyllä mä oon aina pääsääntöisesti pari-kolme kertaa pelannut läpi. Tyysoutsia en pelannut, se loppui niin kauhealla tavalla mulle. Että mulla tuli aivan totaalisen masentunut olo ja mä ajattelin, että jos pelissä tulee tämmönen fiilis, niin parempi, että ei enää hae sitä parempaa loppua. Joo. Mut se päättyi siihen, että se päähenkilö vaan itki puoli tuntia ja se oli siinä. No, se täräytti sut niin pahasti. Joo, mulle tuli niin paha mieli. Siinä oli se vielä he kivan reikuukakko, se oli se naisnäyttelijä siinä. No, koska me kumpikaan ei tiedä mitään nimiä, pelejä, elokuvia, eikä minkään niin muukaan, mutta kuitenkin niin mä ehkä jotenkin... Tässä sujuvasti puhutaan niistä. Niin, niin. Samaistuin häneen. Kyllä. Tietyllä tasolla. Koska pääsin päättämään, että mitä hänen pitää tehdä, ja kaikki päätökset oli huonoja. Joo. Mut kuitenkin. Joo, mulla tuli, mulla on kaikkien aikojen rankin pelin lopetus ollut Rockstarina Red Dead Redemptionissa. Joo. Ja se oli siinä, että kun tapahtui, se homma tapahtui, ja mä olisin, että ei oo, totta vaan on niinku pädi putoo kädestä, mä vaan katon, että ei voinut olla tässä. Hmm. Ja sitten vaan vähän aikaa vien sen tarinan ihan lopullisen päätökseen ja siitä, että tämähän oli oikeasti tässä. Ja sitten aukeaa se pelimaailma, mulla on vielä missiota auki keskellä muuta. Sammutan konsoli, otan levyn pois, sammutan konsoli, en ole sen koomin peliin koskenut. Ei ole kyennyt. Siinä on tullut vaikka mitä niitä DLCtä, mutta joo, ei ole kyennyt. Ei, se mulla oli sen kanssa ihan sama. En mä vaan halunnut enää jatkaa. Mun mielestä se loppui niin hyvin, et antaa olla. Koska sitten se illuusio särkyy, jos sä menet sinne yhtäkkiä siinä tyypillä taas, niin bang, bang, bang. Joo. No, sitten oli nämä Fahrenheitin pelit ja muut, ja kun tarinapeleistä puhutaan, niin Bloodbornehan satakoosta. Siinähän nyt ei ole sitä tarinaa sinänsä. On, paitsi on, se, mitä sieltä spekulaatiot, se, kyllä, mitä sieltä pelaajat kaivaa ja miettii ja katsoo, ja mitä tämä tarkoittaa. Ja tuolla seinässä on joku kummallinen kaiverrus kiveessä, kyllä, mitä hän se tarkoittaa. Bloodbornessa on huonoa se, että nyt voi sanoa vuotta myöhemmin melkein, että se PvP ei vaan ikinä lähtenyt mihinkään. Mä pelaan vieläkin Dark Souls 2 PvP:tä. Just. Koska Bloodbornessa niin se on itseään toistava ja ne servo-ongelmat oli aika pahoja. Ja mä en tiedä, onko ne vieläkin sitä. Joo. En ole testannut. Mun voisi ehkä testatakin joskus, mutta peliseuraa oli vaikea löytää ja sitten ne buildit siinä, niin se suosi hyvin tietynlaista buildia aina. Että se ei tavallaan ollut niin siistiä. Ja sitten vielä se, että sä et oikeastaan pystynyt briefaamaan ketään. Sinun suosikkihomma. Niin. Mä muistan, kun sä silloin odotit sitä, että kun me jossain jaksossa odotettiin, että kyllä, se tulee se, että mä niin haluan päästä briefaamaan. Niin kyllä, päin, kyllä. Ja eikö se ole hauskaa, koska sun ei ole pakko, sä voit vetää niin kuin piuhan tai pistää ihan offlineen. Ei se, se on se pelin mekaniikka, mutta nyt se mekaniikka oli vähän semmoinen, että se oli tehty aloittelijaystävälliseksi, ei vaikeasta puolesta, vaan hän puolesta, että kaikki ei voinut mennä ihan pieleen. Ja kuolemasta ei oikein sakotettu mitenkään. Tällä tavalla niin se tarina mä vedin New Game Plussan pari kertaa läpi. Mutta se... niin kun jatkumo siinä, niin olisi ollut se PvP, mitä ikinä tapahtunut. Ei areenoita, ei mitään muutakaan. Ehkä se Dark Souls 3 sitten parantaa taas tätä. Kuka tietää? No, se jää nähtäväksi, mutta... Niin, tämä on hienoa, että me ajateltiin, että keskustelua otetaan tässä pohjustuksena vähän näitä Sonyin tarinavetoisia pelejä ja sitten otetaan peli, missä ei ole tämä tarina ollenkaan, mutta paitsi siis se, onko sitä tarinasta nyt saatu jo mitään yksimielisyyttä? On. Siitä löytyy Redditistä, jos haluaa lukea, niin semmoinen wall of text, mikä... aika hyvin, niin kuin aika yhteisymmärrys kaikki on, että näin se varmaan on mennyt. Joo.
Ei se kaikkea avaa ja parempi, ettei avaakaan, mutta kyllä se periaatteessa, sekin siinä on vähän huono. Dark Souls 2, ei olla vieläkään ihan varmoja, mikä tämä juttu oikein on. Ja mun mielestä niin kuin pieni lisäkryptisyys olisi vaan tehnyt hyvää. Joo. No tästä päästään sitten, kun Bloodbornehan omalla tavallaan kauhean peli, niin sä oot sitten pelannut tässä peliä, joka on ehkä vähän, ihan vähän kauhean. Until Dawnia, joo. Until Dawn. Kyllä. Se yrittää olla Quantic Dreamin peli. Niin kuin sillä tavalla. Siis hieno niin kuin eilen Sonilta, että taas julkaistaan tällaista niin kuin, ja rahoitetaan jotain, mikä on pikkuhen niin kuin pienelle markkinalle tarkoitettu. Että kalastellaan niiden fanien niin kuin rahoja ja sun muuta, mutta siinä on menty kyllä snadisti mettään. Okei. Okay. Se on slasher-elokuvaa perustuva peli. Se perustuu yhden ajatukseen, että sä oot niin kuin tyylin Screamissä ynnä muussa vastaavassa tilanteessa ja on joku 7-8 nuorta. Ja sä teet kaikki päätökset niin kuin tavallaan sen pelin aikana, mikä joko johtaa niiden kuolemaa tai ei johda. Ja tää on tavallaan se aspekti, mikä toimii älyttömän hyvin siinä pelissä, koska niin kuin pienet asiat voi johtaa todella isoihin asioihin. Ja isot asiat voi olla semmoisia, että ne ei välttämättä vaikuta yhtään mihinkään. Siis sä et ikinä tiedä. Joo. Et se on ehkä se tenho. Se on hyvin näytelty. Siinäkin on kerätty näitä Hollywoodin teininäyttelijöitä tai ainakin entisiä teininäyttelijöitä paljon. Se on törkeä hyvän näköinen. Se on aivan sairaan hyvä valaistus. Mutta siinä ei vaan ole sitä peliä. Just. Se on hyvin suuri pettymys mennä sen läpi ensin kerran ja katsoa, että okei, tässä tapahtui tälleen ja tälleen. Hyväksyy vaan se, että toi kuoli ja ton pää lähti irti ja mitä tää nyt tapahtuukaan. Mutta se ongelma tulee siinä, että kun sä innoissaan lähdet pelaamaan tokaa kertaa, niin se tarina pysyy prikulleen samana. Kaikki niin kun käytännössä eri kentät, jos niitä kentiksi voi sanoa, niin tulee aika lineaarisesti samaa tahtia. Jos sä onnistut pitää ne kaikki hengissä, niin siellä on ehkä 2 tai 3 uutta aluetta. Ja pahinta siinä on se, että kun mä voin ottaa yhden kohtauksen, mä haluan spoilata kelleen mitään, mutta aika loppuvaiheessa sitä peliä, niin ensin mä menin sen sillä tavalla, että mulla oli tyyliin selvinnyt 1 tyyppi tai 2 tyyppiä. Ja siinä käytiin heti tietty dialogi niinku niitten kesken. Ja. 2 tyyppiä taisi olla. Ja sitten mä menin sen uudelleen läpi ja kaikki oli selvinnyt. Ja se dialogi oli ihan sama. Ne tyypit, jotka oli selvinnyt, ei puhunut mitään. Ne istuskeli jossain. Mikä pointti? Eihän se vaikuta, tai ei se vaikuttaa jo siihen, kuka selviää, kuka ei, voi tulla niin kuin jotenkin moraalisesti hyvä olo, että nyt ne on kaikki elossa, mutta ei siitä niin kuin saa mitään. Joo. Uutta. Eikä se avaa uusia haaroja. Oikeastaan se peli muuttuu kaikista eniten silloin, kun sä tapat mahdollisimman paljon niitä tyyppejä tahallaan. Joo. Sulla oli joku läpipelu sellainen, että sä teit kaiken mahdollisimman vielä. Kyllä. Ja silloin se on mielenkiintoisen. Ihan oikeasti. Se on kaikista mielenkiintoisin, kun tekee kaiken ihan päin peitä. Millä tavalla ne valinnat pystyy tekemään sillä tavalla? Se on aika pientä. Se on niinku quick time eventtejä. Siinä on hypitään jossain kalliolla. Sä joko otat sen nopean reitin. Joo. Tai sä otat sen turvallisen reitin. Mutta jos sä otat sen nopeen, niin sä jäät henkiin tai kun toinen jää henkiin, turvallinen reitti, niin voi olla liian hidas. Siinä on, annetaan joku pien arkipäiväinen esine toiselle tyypille, mitä he 2 tuntia myöhemmin käyttää itseään puolustamiseen ja jää henkiin. Tämmöisiä. Aika perus. Ja oikeastaan niin kun niiden quick time eventtien välillä liikutaan vaan. Mennään vaan todella makeita niin kun maastoja pitkin. Ja fiilistellään. Ja sitten taas tulee quick time eventtejä. Ja se ei poikkea Quantic Dreamista mitenkään, mutta Two Soulsissa oli todella erilaisia tapoja tehdä asiat, mitkä niin kuin vaihto tosi paljon, muutti sitä peliä, kun Until Dawnissa taas on erilaisia tapoja
tehdä asiat, mikä ei muuta sitä peliä. Se on se mun ongelma siinä. Just. Kumpikin on silleen, kumpikin peli on silleen ison budjetin näyteltyjä, ääninäyteltyjä, uusien kapattuja pelejä, että periaatteessa toi se, on nähty se ylimääräinen vaiva ja ylimääräinen budjetti, että tehty sitä sisältöä, toiseen ei. Toiseen ei. Ja en mä tiedä, siis mun mielestä se maksaa joku 60 peli. Niin. Ei kukaan maksaa kauhuelokuvasta sellaisesta niin kuin slasher-elokuvasta 60. 20, 30 olisi mun mielestä hyvä, koska mä väitän, että moni muukin pettyy toiseen läpi pelikertaan. Ja ajattelee, että olisi ollut parempi ehkä vain jättää sen siihen yhteen. Ja mistä mä oikein maksoin. Että aika kallista hommaa. Että tässä niin kuin tavallaan kaikki ymmärtää jonkun Transformersin tuotantoarvot. Maksaa jonkun miljardin semmoinen elokuva. Mutta ei kukaan silti maksaa sen kattomisesta yli sitä kymppiä. Niin. Niin kuin, tämä on se ongelma siinä. Joo. Ja tämä on ongelma tollaisissa peleissä muutenkin päässä. Mm. No siinä on kuitenkin tässä on sitten se, että se on sen yhden läpipelukerran äärimmäisen mielenkiintoinen ja palkitseva ja antava ja pelottava. Ei. Jännittävä. Ei. Jännittävä. Ei. Ei. Ei se, pikkusen. Siis siinä tulee näitä säikyttelyjä tosi paljon. Mutta kun mä katson niin paljon kauhuelokuvia, niin ne sulla ei tee mulle mitään. Joo, sulla on panssaripöksyt, että ei. Ei, siis mä pilasin pimeässä sitä yöllä tälleen ja tuijotin oikein sitä ruutua. Ja kun tuli tämmönen bö-kohtaus, niin mä arvasin. Mutta siis sanotaan niin kuin semmoiselle, joka ei ole ehkä kattonut kaikkia maailman kauhuelokuvia, niin se varmasti on tosi pelottava. Joo. Maailma on jääpi sanoma, mä en tiedä. Mutta arvostelua saitilla todennäköisesti. Joo, tässä vaiheessa. Joo. Kahlu tätä katsoessanne. Kyllä. Joo. 3 tähteä. Ihan ok. Se on vähän silleen niin ja näin arvosana tuommoiselle niin ison budjetin jutulle, että odottelu oli en tiedä, onko se nyt miten hypetetty juttu, mutta niin. Niin, en mä oikein tiedä. Siis ostakaa alennuslaarista se. Ihan oikeesti. Silloin se on hyvä. Niin. Ei se, en mä muuta keksi sillä. Ja ainoa, mistä he, niin kun mä rokotan oikeasti, että siinä ei vaan ole läpipeluarvoa. Ja toisin kuin jotkut väittää, niin se ei todellakaan kestä 8 tuntia, se on noin 4,5 tuntia. Joo. Viiva 5 tuntia. Ja sekin sillä, että nuohoa kaikki ne paikat, mitä se pystyy nuohoamaan. Niin. Joo. Tuli tässä höpötellessä mieleen yleensäkin tämmöinen hyvä teini mökki slasher kauhu. Sitä ei nyt, sehän on kauhuelokuvan genressä semmoinen kaikkein rakastetuin klisee, että sinne ne menee ja on helvetin tyhmiä ja miksi kukaan ikinä voi olla noin tyhmä ja miksi sä noin teet? Ja niin. Se osa katsomiskokemusta on sitä, että repii tukkaa päästä ja voihki, että miksi nämä on niin tyhmiä. Kyllä. Oliko tässä sellaista? Oli. Mä mietin lopussa monta kertaa, että miksi mä tein noin ja miksi mä tein noin ja miksi mä tein noin, koska vain yksi tyyppi selvisi loppujen lopuksi. Joo. Elikkä, joo, kyllä. Joo. Mut oikeastaan siinä on se, että kun siinä ei ole myöskään niin kuin mahdollisuutta tehdä täysin eri tavalla, se on, sulla on 2 valintaa ja saatat niistä toisen. Mutta esimerkiksi jos sä tiedät, että tuon oven takana on toi juttu, mä haluan kiertää tuolta, niin se on suljettu tila. Mihinkään muualle ei voi mennä kuin siihen yhteen paikkaan. Et voi kiertää, et voi suunnitella mitään. Se olisi ollut kiva, jos semmoinen mahdollisuus olisi ollut. Ja tuolla moottorilla niin kun joku Silent Hill olisi ihan täydellinen. Joo. Ihan oikeasti. Ei tarvitse edes olla mitään kovin haastavia juttuja. Ihan perus. Mutta enemmän peliä. Joo. Tuossa mentiin vähän siihen lankaan, että kaikki näyttää niin todella hyvältä, että ehkä kukaan ei tajuu. Että meillä ei ole kapasiteettia tai konsolissa ei ole välttämättä resursseja niin kuin pyörittää tätä mitenkään muuten kuin tälleen ensin rendattu ja sitten menet tonne tyyppisesti.
Mites muuten, kun näitä teini mökki slasher kauhu kaikki kuolee elämyksiä, niin tuleeko mieleen pelejä, muita pelejä, missä tätä on käytetty? Siis klassinen Friday the 13th, silloin 80-luvulla oli yksi aikansa paskimmista peleistä, mutta muistelen lukeneeni jälkikäteen, että siinä oli semmoinen yllättävää avoimuutta ja ylläreitä, että pelissä oli ikään kuin jännittävä tekoäly ja vähän avointa maailma, että se saattoi muuttua tosi dramaattisilla tavoilla ilman, että pelaaja edes huomasi mitään. Mutta mitä muita mökkikauhuja? Mökkikauhusta mä en tiedä, mutta jos haluaa kauhua, niin edelleen joka ikinen Penumbra. Joo, kyllä. Siis Ruotsin studion pelit. Joo, kyllä. Ne kaikki. Joo. Ja nyt tulee, syyskuussa tulee Soma. Soma, se on kyllä aika... Ja Somaa mä odotan kanssa, kun kuuta nousemaan. Joo, pitää varmaan mailailla siinä, että muistakaa lähettää useampi koodi sitten, kyllä, koska kyllä. Skifikauhu, avaruuskauhuhan on se ihan on. Oma upea genrensä, tosin se kulminoitui ensimmäisessä Dead Spaceissa aika lailla mun mielestä. Se oli hieno peli, kyllä. Kyllä, no okei, sovitaan, että myös sitten tämä Alien, Segan Alien, Alien, niin joo. Se oli... Se oli, ennen kuin löysi liekinheittimen, niin se oli tosi hyvä. Sitten se oli vähän... Aihe tulee. Joo, muistan ekasta Dead Spacesta erityisesti sen, että sehän oli kuitenkin toimintaräiskintä, mutta se oli helvetin pelottava ja tunnelmallista sellaista. Oli. Ja voi, että ne hirviöt oli ällöttäviä. Ne oli niin upean ällöttäviä. Ja mä ootin kakkosta, mutta sitten mä tajusin, että kakkonen muutettiin räiskinnäksi. Joo. Koska ehkä se ykkönen ei vaan taas ollut semmoinen, että tämä on liian kapea markkina. No kyllähän se myi. Kyllähän se myi, niin, mutta pääpä, se halusi enemmän. Saatiinko sillä konseptilla sitten muka Dead Space 3 yhtään sen parempi? Ei saatu. Räiskintä. Niin. Plus kooppina vielä. No joo, tosi Dead Space. Dead End Space. Kyllä. Joo. Kyllä vaan, mutta joo, en tiedä, Somaa mä ootan, se oli törkeen hyvä, se niitten edellinen, mikä mä seen for pigs, Amnesia, mutta sehän oli Chinese Roomin tekemä, ja aika moni valitti siitä, että tää on pikkusen lineaarinen. Mä en oikeastaan valittanut, koska mun mielestä se oli vaan hieno kokemus niin kun ja mennä läpi. Games. Joo, mutta tähän on Frictionalin, ne kävi tekemään Somaa heti, kun ne lopetti sen ensimmäisen Amnesian tekemisen. Joo. Ja pisti Chinese Roomin tekemään seuraavaa Amnesiaa. Eli toivottavasti ne sai paljon rahaa siitä Chinese Roomin tekeleestä, ja ne on työtänyt kaikki sinne Somaa. Ja katsotaan, mitä tapahtuu. Se oli, niillä on ollut erittäin mielenkiintoiset toimivaa markkinointia siinä. Että ne ensimmäiset pätkät, mitä tuli, niin oli ihan vaan, mitä helvettiä? Joo, nehän oli näyteltyjä videopätkiä. Joo, kyllä. Ja nyt tuli se yksi demo. 10 minuutin mittainen, vartin mittainen, joo. Suunnilleen se yksi kenttä. Joo. Se näytti tosi lupaavalta. Kyllä mä niihin tyyppeihin luotan, että ne oli jo silloin, kun ne teki, siis tapasin ne eka kertaa silloin, kun ne oli just tekemässä ensimmäistä kaupallista peliä sitten. Oliko se nyt Amnesia? Varmaan Penumbra. Penumbra. Eka Penumbra oli tulossa. Tapas. Penumbrasta oli tullut se demo ja sitten tuliko se ensimmäinen sarevarena vai kaupallisena? Ootas, se ihan tasan varmaan tuli kaupallisena, mutta siinä oli joku aika kattava demo. Joo. Ainakin saatavilla. Koska siitä on nyt kuitenkin vähän aikaa, että en nyt 10, 12, 15 vuotta. Okei, mä tapasin silloin niiden kolmen ekan Penumbra aikana erinäisiä kertoja, niin nyt sitten muistikuvat vähän sekoittuu, mutta siis kuitenkin ne oli hirveän sympaattisia, hirveän mukavia, ja niillä oli hyviä ideoita, ja sitten kun niillä puheltiin tulevista peleistä, ne just jutteli sitten niiden visioista näistä tulevista peleistä, mistä muutama onkin jo sen jälkeen julkaistu, ja että aina olen pitänyt niistä. Ja se on hienoa, että tällainen muutama kaveri pumppu, niin ne löysi tuommoisen reijän itselle alan markkinoista. Eikö siellä ole suomalainen töissä musiikinparkka? Joo, siis en muista nimeä. Mutta hei, nimiä ei kannata muistaa. Ei, mutta seuraavassa scrollissa, scrolli 2015 kolmessa,
Siinä on juttu siitä. Oi, hienoa. Kyllä. Mahtavaa, pitää lukea. Tämä tuli oikein hieno haastattelu tulossa. Puhun mennessä aikavuodossa, koska olen editoinut sen jutun kanssa jo kuukausi toista sitten. Mutta nyt on taitoittu. Kyllä. Jaa. Ja kohta tätä katsoessa niin saattaa, no on jo painossa siinä vaiheessa, on ehkä tullutkin jo painosta, ei voi tietää. Mutta oli siis, no jos sitä juttua nyt vähän referoin, niin kyllä siinä aika hyvin se just kommentoi siitä, miten se tuli yhteen Frictionalin tyyppien kanssa, miten se niitä säveltää, mistä se hakee inspiksiä niin ja ne. Mitä hyvä settiä. Ja on saanut siitä muuta jonkun palkinnonkin näistä Penumbra-musiikeistaan ja silläkin tavalla löytynyt hyviä nikkejä, mihinkä ihmiset pystyy uimaan ja solahtamaan. On, ja ne pelit on muutenkin, ne on tunnettuja. Mulla ihan randomilla yksi työkaveri vaan yhtäkkiä kävi puhumaan, että hei, Soma tulee muuten syyskuussa. Mä että, ootko sä ikinä kuullut niin kuin niistä? Joo, mä oon pelannut jo kaikki läpi, ja saatana pelottavia. Se kävi sen, että... Elikkä ne on oikeasti valtavirrassa. Okay. Mä en tiedä, tietääkö ne itsekään, että ne on valtavirrassa, mutta ehkä se on ihan Amnesian modi, skene, mikä on tavallaan tehnyt sitä aika paljon kuitenkin. Oletko sitä modiskeneen tutkinut? Mä oon seurannut sitä, mutta mä en ole niin kuin ehtinyt vaan testaamaan niitä. Okay. Päivässä on liian vähän tunteja. Se kyllä. Päivässä on liian vähän tunteja ja se on hyvä aasinsilla tähän lopetushetkeen, kyllä, että säkin pääset sitten jatkamaan tästä matkaasi. Näin olemaan puhdas ja raikas, etkä lainkaan hikinen. Ja en ollenkaan. Kohtaamaan asiakkaat hymysuin. Näin on. Näin on. Eipä siinä. Kohta tulee Metal Gearia. Mä yritän huomenna päästä Heroesin pariin ja sitten elämä hymyilee. Kylläpä. Kyllä. Ja talvi tulee. Niin, tuskin. Kyllä se tulee. Me vietettiin viikonloppuna mutapainijuflat, jossa... Mä näin jotain kuvia. Joo. Ja Facebook jo ilmoitti, että ei ollut community standardsin vastaista. No niin, hyvä. No ei siinä näkynyt muuta kuin karvasia miesten reisiä. Että... Ja perseet. No perseet. Mutta boraatit päällä. No joo. No joo, ei ollut alastomuutta, kun oli boraatit. Nopeasti vaan pois siitä ruudulta. Ehkä ensi kerralla naisten muuta paine. Oli siellä. Mutta ei ollut Facebookissa. No ei tietenkään. No ei. Eli pistetään karvaset miesten perseet esille, että shokkivaikutus ja... Reported for nudity. Joo, reported kyllä for nudity, ja sitten ei ollut nudity, niin oli vaatteet. No niin. No, se oli tämmöinen kesän lopettajaisbileet. Okay. Että sen jälkeen, kun bileet loppui ja porukka rupesi purkautumaan pois sieltä, niin sitten tuli ukkone ja sade, ja sitten kun ajetaan pois, niin tulee rakeita, ja todettiin, että tämä oli kesän lopettajaisbile. Kyllä vaan. Minun pitää mennä. Sinun pitää mennä. Mene hyvin. Minä menen. Kiitoksia. Ensi kertaa. Adios.